Moi. Minun nimeni on Anu Lempinen ja minä toimin Saarioisella tehtaanjohtajana. Minulla Saarioinen vuosia on takana 15, mutta meillä Saarioisillahan hyvää ruokaa on tehty jo 60 vuotta. Moi, mä oon Tero Tuominiemi, henkilöstöstä ja hallinnosta vastaavana johtajana Saarioisissa, jossa 1300 ihmistä tekee joka päivä ruokaa suomalaisten arkeen ja juhlaan. No mehän Saarioisilla halutaan ehdottomasti helpottaa sitä ihmisten arkea sillä tavalla, että me tarjotaan puhtaista raaka-aineista valmistettua hyvää ruokaa. Yksi asia, mikä varmasti on meille semmoinen tärkeä asia, on, että me ollaan perheyritys. Ja sen lisäksi tietysti meille tärkeää meidän toiminnassa on ruoan hyvä laatu ja maku. Ja totta kai me halutaan olla edelläkävijöitä ja innovatiivisia. No joo, kyllä meidän visio tai tavoite on se, että me oltaisiin Suomessa ruoka-alan paras ja arvostetuin yritys. Joo, meillä ensimmäisenä otettiin käyttöön toi HRM ja rekrypuoli 2013 puolella ja tuossa sitten 2015 lopulla sitten käynnistettiin projekti, missä otetaan sitten toi palkat, sitten toi M2 matkojen hallintajärjestelmä ja sitten toi web-portaali ja sitten Opus Capitalta se arkisto. Varmaan ensimmäinen syy oli se, että meidän silloinen järjestelmä alkoi olla jo vähän niin kuin elinkaarensa loppupuolella. Se oli sellainen niin kuin ihan tekninen syy sille, että piti lähteä niin kuin hakemaan uutta, mutta kyllä tuohon mitä Anu puhui siitä innovatiivisuudesta ja edelläkävijyydestä, niin kyllä me nähdään, että se edelläkävijyys tarkoittaa myös sitä, että täällä niin kuin henkilöstöpuolella meillä on niin kuin parhaat ratkaisut, parhaat työkalut käytössä ja lähdettiin ihan sitten siihen niin kuin hakemaan sellaista hyvää tai parasta ratkaisua sitten, mikä auttaisi näissä asioissa. No varmaan sitten sellainen käytännön asia, että tietohan oli aika hajallaan eri järjestelmissä ja se arkipäiväinen tekeminen ei ollut kauhean tehokasta eikä helppoa. Et siihen haluttiin selkeästi myös parannusta. Päällimmäinen tavoite siinä on, että me saataisiin tosiaan se henkilöstöä koskeva tieto yhteen paikkaan. Meillä olisi niin kuin yksi järjestelmä, jossa se henkilöstöä koskevat asiat voidaan käsitellä. Koettiin, että Mepco pystyy niin kuin tarjoamaan sen koko niin kuin paketin meille. 4-10 asteikolla, niin kyllä mä varmaan antaisin semmoisen 9+. Että aina pitää tietysti jättää parantamisen varaan, mutta jos ajatellaan niin kuin sitä käyttöönottoa ja sitä opastusta ja kuinka iso joukko me perehdytettiin, niin se meni kyllä valtavan nopeasti läpi. Että sinänsä niin se kertoo mun mielestä aika paljon siitä, että se on onnistunut.